Mä menin äsken ihan vitun hyvin. Vittu, se meni yli. Apua! I have been spotted. Pillu. You think? Hei, mä kuolen tänne. Mä kuolin. No mitä vittu, ne vaan spottaa mut uusestaan, kun mä spawnaan tänne. Mä tapotan yhden toi edes, mut kukaan nähny. Niin se ei siitä huolimatta nähny. Mä kostin mun kuoleman. Mä kostin mun kuolemat. Mihin vitu suuntaa toi kattoo? Mä sahkin, että tuleeks toi tänne. Mä kostin mun kuoleman. Ei oo enää escape vaan. Maiden yli. Oh, boy! Miks ne on näit punaisia nuolia? Ui, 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 ui! Everything's fine. No ei tuu tänne. Ei vittu Kerttu! Voi vittu Kerttu! Mitä te teette, että näkee teidät? Tää on meidän kolmas kerta. Onks tää meidän neljäs kerta, kun vedetään vittu tehtävä? Nyt oikeesti. Nyt oikeesti. Vedetään steltisti. Ihan vittu steltisti. Vittu kakka. Mä oon kolme kertaa tänne. Joku nähti jossain. Jep, Kerttu. Ei. Mä ainakaan minä, mä oon vaan tää piilossa. Mä oon täällä ihan vitu kaukan. Bodies found. If we made the slaves fight. Eavesdropping hoidettu. He's been murdered. Missä meidän objektiivit on nyt on? Tuolla alhaalla on joku. Tapaukset on... Okei, se lähti pois taas. Tulee taas toi yks. Niin sit kun se lähtee tosta. Mutta tapaat sen vai? Okei, vaikka.
ota nyt kantoon tää ruumis. Oi, kerttu! Mitä? Ei vittu! Hei, mene tonne vitun ylös! Mä pääsen tänne ylös! Voi vittu, tää rupes kiipee! Tää paska. Joku kuoli, ja se ei sulle minä! Mitä vittua? Voi vittu! Hei, mä lasat kaikki! Saadaan näin joka kerta. Sitten on tullaan koko kylän perässä. Se on se pakojuoksiminen aina mikä. Mulla on vittu vähelti. Sitten ne juostaa pakoa jotain keskellä jotain vitun kylä. Ei ole niskoa vähelti. Miks tää on jo vaan vittu tyyppi? Voi vittu! Lippee tänne. Voi vittu. Sieltä tulee kylä tänne. Mitä vittua? Ei me saatiin silti B. Se olisi ollut. B on meidän paras varmaan. Onpa saatiin leveli. Me ollaan demon. Oltiin vähän demon. Oh, blue screen, blueprint, smoke screen.